6 kiekkoviikkoja uusia otteluita edessä. Huomenna startataan viikko TPS Pelicans-ottelulla täällä Gatorade Centerissä. Jatketaan sitten torstaina KK:n vieraana ja viikko hypentuu lauantaina TPS-tapparaotteluun täällä Gatorade Centerissä. Ja tuo toinen tamperelaisjoukkue kärsi tappion viime lauantaina kotonaan TPS:lle. TPS:llä on muuten upea 5 ottelun voittoputki menossa parhaillaan. Ja tosiaan Ilvestä vastaan 2 maalia teki Otto Nieminen. Tästä suoraan Otto Niemisen haastattelu. Otto Nieminen, sun takana erittäin mainio Ilves-peli niin kuin koko joukkueellakin ja tosiaan palasit tutoriveistä takaisin Tepsiin. 2 maalia heti alkuun. Varmaan oli aika makosa fiili sitälläkin debyytin jälkeen. No joo, kyllä oli ehdottomasti. Että se peli tuli itselleen niin kuin tosi myöhään sai tietää, että pelaa. Ja kyllä siinä vähän jännitti, että se kumminkin hyppäys sieltä Mestiksestä niin on aika suuri. Niin, kyllä siinä jännitti, mutta tosi hyvin meni. Ja on se kumminkin vanha tuttu joukkoja, niin ei se niin vaikeaa ole. Nyt olet tällä kaudella aikaisemmin niin vähän rikkonen alku sulla, että olet ollut ajunnojen puolella väliliigajoukkojen kokoonpanossa, nyt sitten tutossa keikka, niin mitä tuosta tutokeikasta jäi oikein tassuun, millainen keikka se oli? No kyllä se oli tosi hyvä, että siellä sai päästä takaisin pelirytmiin ja sai tosi hyvin peliaikaa ja sai pelaa niin hyvien ketjukaverien kanssa ja oli tosi iso vastuu, niin kyllä siitä jäi tosi positiivinen fiilis ja varmasti auttanut jatkoon. Tiistai-iltana Lahden peli kanssa tulee nyt sitten tänne kotihalliin teitä mittaamaan. Se on ollut aika piruhankala vastus nyt viime aikoina. Millainen peli on luvassa? No joo, peli kanssa on tosi taisteleva ja työtelis joukkue. Niin varmasti tulee tosi tiukka matsi ja nyt pitää vaan saada kaikki pienet asiat kohdilleen. Ja niin kuin ne on nyt viime aikoina ollut, niin eiköhän sillä. Tosiaan 5 pelin voittoputki joukkueella on talla ja peli kulkee oikein hienosti, niin miten se peli kanssa pistää sitten oikein nippuun, mistä asioista pitääkö vielä jotain parantaa vaikka Ilves-pelistä? No onhan siellä tietty parantavia asioita, mutta lähdetään nyt pelaamaan ihan samalla kuin ollaan pelattu, kun se on niin tolleen toiminut, niin ja pienet asiat ratkaisee. Tänä jouluna kannattaa laittaa kavereiden ja perheen ja lahjapaketteihin mustavalkoisia ylläreitä, nimittäin TPS-shopissa kannattaa asioida näiden meidän kotiottelujen aikana. Paljon lahjavinkkejä aivan varmasti on tarjolla sekä myös tuolla TPS-shopin sivuilla. Ja myöskin huomenna kannattaa ottaa kaverimatsiin, vaikka tämmöisenä niin kuin pikkujoululahjana esimerkiksi. 2 lippua, 30 euroa. Ei yhtään hullumpi tuommoinen tiistai-tarjous näin marraskuussa. Tämä lauantain ottelu TPS Tappara on meidän oma pikkujouluottelu. Ja se ei suinkaan tarkoita sitä, että täällä olisi pelkästään ohjelmaa niin kuin aikuisemmalle väelle, vaan myöskin lapsille. Nimittäin ylimääräistä tuommoista pientä kivaa on tuolla meidän lasten maailmassamme, joka itse asiassa aukeaa tuntia ennen ottelun alkua, eli silloin kun ovet aukeaa, eli kannattaa tulla myös ajoissa paikalle. Mutta siitä lisää ihan lähiaikoina meidän kotisivuilla. Oikein mukavaa viikkoa. Nähdään täällä Gatorade Centerissä tiistaina ja lauantaina.